Joo, olen Ilpo Karnaranta Oulun Salosta. Opiskelen täällä Haukiputtaan osaossa ajoneuvonosturin kuljettajaksi. Tosi hyvillä fiiliksillä on kyllä opiskellut, että on tosi mukavaa ja tosi antoisaa. Paljon tullut uutta mielenkiintoista asiaa tässä kurssilla, että on kyllä tosi innostunut. Suunnitelmat on kyllä selvät, että tämä koulu tästä kun läpäisee, niin kyllä työmaailma on niin kuin se ykkösasia, mihin tähtää, että työpaikka on tähtäimessä. Osao. Kaikki on mahdollista.